taas uutta mielenkiintoista videoa luvassa. Päivän ajopelihän ei ole tämä, eikä tietenkään tämä, vaan totta kai tämä. Kylmä startti, aina niin brutaali. Elikkäs tänään olisi luvassa semmonen video, missä päästään ottaa vähän tällaista vertailua, mitä olisi 7500 kuutiota ja tonnisen välillä. Eli vertailukohtana on nyt tää mun ZX10R väärontti 200 heppaa ja sitten mun kaverin GSR 7 puokki 130 heppaa vähän vajaa. Ja katsotaan minkälaisia eroja näillä on niinku oikeassa elämässä tälleen Averagen joekuskin alla. Että paperillahan joo, kaikki pystyy katsoa, että minkälaiset ne erot on, mutta oikea elämä on ihan sitten eri asia, miten sitä tehoa pääsee esim. Minä käyttämään tällä prätkällä. Ei ole läheskään niin helposti käytettävissä olevaa tehoa kuin mitä sitten kaverin prätkässä on. Niin katsotaan miten nämä eroavat oikein toisistaan. Meillä on hyvä suljettu pätkä tuolta, missä päästään rauhassa ottaa vähän paikaltaan lähtöjä ja rolling raceja ja muuta tällaista, niin pitäisi olla aika mielenkiintoinen video luvassa. Näitä ei ihan hirveästi ole Suomessa aikaisemmin, tai en ole itse ainakaan nähnyt, varsinkaan isommilla pyörillä, niin odotan ihan innolla. Tää tuntuu itsellekin vähän kutkuttavalta ja jännittävältä, kun edelleen vähän jännittää lähteä tällä, varsinkin paikaltaan, niin täyteen kaasuun, mutta katsotaan, eiköhän se ihan hyvin mene ja käydään tankilla ensin tässä ja käydään sitten muutamia juttuja vielä läpi. Eli ollaan menossa kuvailemaan tonne niitä testauspätkiä ja katsotaan vähän miten nämä vertaa keskenään. Ja tosiaan varmasti siellä on katsojia, ketä voi suoraan sanottuna vituttaa seurata tätä ja hokee siellä, että miten toi ei saa ton enempää tehoa irti tosta prätkästä, mutta tää on kuitenkin vasta mun toka kausi tälleen aikuisella, kun mä ajan prätkällä, niin tää on vähän niinku suunnattu tää video myös semmoiseen kulmaan aseteltuna, että jos joku vähän myöhäisemmällä iällä haluaa vielä aloittaa harrastamaan mopoilua, niin miltä se todennäköisesti voisi näyttää näin ison pyörän selässä se meno. Mä koitan pitää tämän videon silleen, että ei tulisi ihan liikaa tämmöistä turhaa höpöttelyä. Päästään mahdollisimman nopeasti asiaan, mutta mulla on tuossa kommenteissa aikaisempaan videoon tullut kyselyitä ja muutenkin, että minkä verran mulla maksaa vakuutukset tähän. Ja siihen vastaan, että vähän reilun tonnin vuodessa. Ja mulla on siis 1 vuoden bonukset moottoripyörää. Monet on tosi paljon yllättynyt siitä, että miten ei sen enempää maksa. Ja mä en itekään osaa siihen vastata sen paremmin. Aloin ottaa sen verran selvää, että vähän kattelin mitä muualla maksaisi sitten nämä vakuutukset ja huomasin, että halvin taisi olla IFillä noin 2 tonnia ja sitten meni ihan tonne 4 tonniin asti vuosimaksut. Olisiko se ollut jossain pop-vakuutuksessa vai missä. Ja sehän sointuukin sitten hyvin tähän, että minkä takia mä nyt pystyn tätä suosittelemaan ainakin oman kokemuksen kautta. Eli mä laitan nyt tähän videolle tuohon ylälaitaan vakuutusedustajan numeron, jolta mä oon itse aina ottanut mun vakuutuksen. Oli se sitten koti, autovakuutus, prätkä, matkavakuutusta, ihan mitä tahansa. Aina tältä samalta henkilöltä. Eli laittakaa tuohon numeroon viestiä tekstarina, WhatsAppia, vaikka soittakaa ja kysykää teille vakuutustarjousta, koska ne hinnat mitä te näette netin laskurissa, ne ei aina ole niitä hintoja mitä te oikeasti saatte, jos te otatte edustajan yhteyttä. Ja niin kuin mä sanoin, mulla on tässä vähän reilun tonnin vakuutukset vuodessa ja tosiaan vuoden bonuksilla, että näissä todellakin on todella paljon eroja. Ja kun kerta vakuutus pitää olla ja jos sä saat jostain saman vakuutuksen samoilla ehdoilla tai jopa paremmilla ja pienemmällä rahalla, niin se on ihan no-braineri, että se kannattaa ottaa. Niin kysykää, kilpailuttakaa ja ihan oikeesti. Siinä ei häviä mitään.
ton viimeisimmän videon jälkeen mäkin sain tähän nyt uudet renkaat ja täytyykö sanoa, että mulla oli tossa aikaisemmissa renkaissa semmoset flatspotit keskellä ja ei siinä mitään, ihan niillä pystyy ajelemaan ja näin, mutta kun ei tiennyt paremmasta. Mutta jumalauta, kun tähän sai nää pyöreät oikeinmuotoiset renkaat, niin täytyy sanoa, että tullut ihan super paljon itsevarmuutta tähän ajamiseen. Tuntuu taas sillä, että pystyy kääntämään tätä pyörää ilman, että tarvii taistella sitä prätkää vastaan niin paljon. Tää ei tunnu tosiaan enää niin painavalta. Siis tää on ihan kuin yö ja päivä ajella tällä. Et jos teillä oikeesti on renkaissa tasasta pintaa siinä keskellä, että se on niinku littee siitä keskiosasta, niin ihan oikeesti vaikka niillä pystyy ajaa ja niihin voi tottua eikä se tunnu niin pahalta, niin kun te vaihdatte taas pyöreisiin oikeanmuotoisiin renkaisiin, totta kai renkaat on pyöreitä, mutta siis niin oikeanmuotoisiin renkaisiin se ero on oikeesti aivan uskomattoman iso. Tehkää se on niinku kaikista paras upgrade, älkää ostako mitään modeja, millä voi saada prätkän ulkonäköä tai muuta, jos teillä on renkaat siinä kunnossa, että ne kannattais vaihtaa. Vaihtakaa ihan ekana ne renkaat. Please! No niin, päästiin nyt tänne pelipaikoille vihdoinkin. Eli tässä olisi nyt tarkoitus ottaa sitten näitä pätkiä. Otetaan nyt pari paikaltaan lähtöä. Mä en nyt jaksa virittää tota launch controllia, sillä häviää varmaan yli sekunnin tuossa lähdössä mun lähtötaidoilla, mutta kun sitä ei nyt käytössä, mutta ei se mitään. Mennään nyt näillä ja mitä on. Otetaan pari paikaltaan lähtöä ja sitten otetaan pari rolling racea. Mun kaverilla on myös kamera tossa, niin saadaan siitä kanssa sitten hänen povistaan videoa. Varmaan aika suhisevaa kuvaa, kun ei ole mikkiä, mutta mä vähän muteen sitä, mutta pääasia siinä nyt on, että näkee sitten, jos mä ajan ohi, tai kun toivottavasti ajan ohi monessa tilanteessa, niin nähdään sitten, että kuinka paljon tää ottaa siihen kaverin prätkään eroa. Mutta tosiaan hänellä on toi GSR 7 puokki, tää on joku vajaa 130 heppaa ja mulla tosiaan tää ZX10R. Tässä on reilu 200 heppaa, niin katsotaan mitä nämä oikein tosielämän erot on tälleen, kun päästään tälleen maalikoiden käskyttämänä. Niin päästään nyt ottaa tästä sitten selvää. No niin, otetaan tähän ensimmäisenä tosiaan paikaltaan lähtö. Ja mä nyt kerron jo tässä ihan suoraan, että mä en oo mikään maailman paras lähteen tällä paikaltaan. Tää on niin hemmetin iso ja jotenkin liikaa tehoa, että jos ei sitä launch controllia käytä, niin siinä vähän pelottaa, että ettei tää lähde nykiin siitä ylöspäin, mutta katsotaan miten lähtee. Todennäköisesti häviän tässä. Noniin. Nyt oli kyllä niin paska lähtö, kun selityksiä, mutta en uskaltanut lähteä ihan niin paljon kuin tällä olisi voinut lähteä, mutta eihän näissä nyt hirveästi eroja paikaltaan lähdössä nyt sinänsä olekaan, tai pitäisikään olla. On varmasti tietysti jonkun verran, mutta kokeillaan toinen lähtö, niin ehkä se menee jo vähän paremmin. Mä jouduin vähän himmaan kaasua tossa alussa, kun tää keula meinas lähtee vähän pompottaa. Ja sieltä tulee keulimalla. Ai. No, ei se lähtö ton paremmin lähde kyllä mun alla. Katsotaan rolling race seuraavaksi, se on vähän helpompi. Ei oo niin paljon skill-issuja tossa pelissä silloin kun lähdetään vauhdista. Seuraavaksi otetaan tämmönen lentävä lähtö niin sanotusti. Eli otetaan about 80 vauhtia. Mä lähden vähän tosta kaverin takaa. Että
saadaan siihen silleen hyvä kuvakulma, että jos mä tuun siitä ohi tai toivottavasti tuun, niin nähdään millä vauhdilla mä kelaan siitä ohi. Haetaan tähän. Semmonen! Kyllähän tää ihan hyvin otti. Pikkasen jännittää oikeesti täällä kyydissä, kun tuo eturengas hipoo tuota maata ja vähän väliä pomppasee siitä ylös, niin ei oo vieläkään tottunut moiseen. Otetaan tuossa seuraavaksi kohta toi vielä toinen samanlainen rolling race, vähän eri nopeudesta. Noniin, otetaan nyt toi sama rolling race, mutta otetaan vähän enemmän vauhtia siihen tällä kertaa. Et lähdetään 100 kilsasta tunnissa. Viimeistä taisi olla joku 60 vai 70. Tämänkin mä voisin optimoida, että ajaisin ykkösellä ja lähtisin tästä, mutta mä lähden kakkosella. Ja ihan tarpeeksi tää lähtee siitä. Semmoset! Eiköhän noin riitä tähän. Saatiin pari lähtöä paikaltaan ja sitten tolleen lentävällä lähdöllä, niin siinä saa aika realistisin kuvan siitä, että mitä tää on oikeassa elämässä tälleen peruskuskin alla oleva ero. Ei se nyt ihan mahdoton ole. Kyllä siinä sitten kovemmissa vauhdissa tietenkin niin tää pyyhkäsee aika lujaakin ohi, mutta tälleen jos vois summata, että varmasti siellä katsojissa on paljon semmosia, jotka miettii, että pitäisikö hankkia tehokkaampi pyörä, että teillä on esimerkiksi ollut siellä vaikka sanotaan 600-sia, jotain 100 hepan pintaa olevia prätkiä, niin ja te olette ajanut esimerkiksi sanotaan nyt vuoden 2 tälleen aikuisiällä, niin tää tulee nyt teille tää mun oma MP. Et mun mielestä ei kannata siirtyä suoraan tämmöiseen tonniseen, vaikka olisi semmonen himo, että haluais vähän lisää tehoa. Mutta jos ei ole sitä ajokokemusta kuin vuosi pari pienemmillä, niin en suosittele muuta kuin silloin semmoisessa tilanteessa, jos teillä on mahdollisuus ostaa semmonen tonninen, missä on kaikki mahdolliset avustimet, niin kuin mullakin esimerkiksi tässä. Se oppimiskäyrä on niin pitkä, että esimerkiksi mulla olisi käynyt jo varmasti tämän prätkän kanssa monta kertaa silleen, että mä olisin varmaan, mä olisin alkanut pelkään tätä, ja B, mä olisin todennäköisesti jo myynyt tämän prätkän. Jos mulla ei olisi tässä kaikkia keulinanestoja, sutimisen estoja, ajovakauttimia, ihan kaikkia mahdollisia. Ilman niitä niin en mä tällä olisi jaksanut tai halunnut edes ajaa. Tää oli sen verran pelottava siinä alussa ja niitä virheitä sattuu kuitenkin 100% varmasti, kun sä haet niitä rajoja, että missä se prätkä alkaa lähteen alta tai missä se sutasee tai missä kohtaa se keula nousee, niin jos sulla ei ole niitä avustimia, niin se voi olla aika kallis keissi siinä kohtaa. Mutta jos sulla on mahdollisuus tosiaan hankkia semmonen, missä on nämä kaikki, niin ilman muuta, jos sulla on 100-heppainen prätkä, niin vaihda kaikin mokomi tonniseen. Sä pärjäät ihan hyvin tän kanssa. Ei siinä sen kummempaa, että sen verran auttaa sua ajaan, että ei tässä niinku tarvitse sinänsä pelätä. Tai onhan tää nyt helvetisti jännempää ajaa kuin 100-heppasella, mutta siis se, että sama prätkähän tää on, mutta se on just se, että sua suojaa tässä koko ajan noi sähkövempaimet sen verran, että sä et edes tiedäkään, että jos sä oot ajanut tän prätkän lähelläkään rajoja. Ja se on hyvä juttu. Ja tosiaan nyt tää äskeinen MP oli kohdistettu semmoiselle demografille, jolla on tosiaan ollut se prätkä vasta vuoden 2 tälleen aikuisiällä. Ja sä oot sitä ennen ajanut joskus mopojässä viimeksi 2-pyöräisillä. Siellä katsojissa ihan varmasti on semmosia, jotka pärjää tämmöisellä tonnisella ihan ilman mitään avustimia ja jopa haluaa, että niitä ei ole päällä, mutta se, että te olette sitten ihan erikseen oma porukkanne ja ehkä tää mun mielipide tähän asiaan liittyen ei kohdistunut teihin. Mutta tässä nyt on mennyt aikaa tosta ekasta videosta ja
mä ihan yllätyin siitä, että miten se sai niin paljon katsojia siihen nähden, kuinka paska video se ihan oikeesti oli. Mutta joo, tosiaan mä ihan yllätyin siitä, että kuinka paljon se mun tämän kauden ensimmäinen ja ainut tähän mennessä video sai katsojia. Siihen nähden kuinka oikeesti aivan paska video se oli. Mä todella toivon, että tää olisi edes pikkasen parempi kuin mitä se oli. Mua niinku ihan oikeesti hävettää edes kattoo sitä itse. Niin mua oikeastaan hävettää kaikkia mun videoita katsoa, mitä mä oon ikinä tehnyt tähän mennessä. Mutta toivottavasti tää nyt olisi semmonen, että mä pystyisin edes jotenkin itekin tätä myöhemmin kattoo. Tää oli mun mielestä ihan mielenkiintoista aiheesta ja tää on varmasti semmonen, mikä monia katsoja mietityttää ja itse mietitytti aikaisemmin. Nyt oli ihan kiva saada siitä tämmöstä videotodistetta ja vertailupohjaa. Nyt mä oon tässä nyt sen verran päässyt suunnittelemaan itekseni, että tänäkin kesänä oliks toi poliisi? Rätkäpoliisi moikkaan ihan tosissaan, ei moikannut takaisin. Mutta joo, ajatuksena olisi tehdä vähän videoita tälle kesälle ja kaikki ei ihan liity prätkiin. Mä voin niistä nyt tässä kertoa pikkasen. Otetaan tuohon pieni etuaja oikeus. Elikkä tarkoituksena olisi ottaa nyt ainakin yksi kuvaussessari radalla. Mulla on muutamalla kaverilla kesäauto Porschet, niin mennään heidän kanssa radalle. Katsotaan saako prätkää sinne mukaan. Todennäköisesti. Ja todennäköisesti myös saan sitten kuvaa Porschejen kyydistä ja kenties pääsen vähän ajaakin niitä siellä radalla, niin saadaan siitä helmeä pätkää sitten kanavalle. Ja semmonen yksi kohdista, mitä mä odotan niin tosi paljon, on se, että mä oon tosiaan menossa mun puolison kanssa naimisiin tossa kesällä ja me ollaan menossa sitten ottaa hääkuvia häiden jälkeen niin tonne Dolomiteille Italiaa. Ja me ollaan nyt lennättämässä meidän mukaan sinne ammattivalokuvaaja ja sitten vielä erikseen ammattivideokuvaaja. Ja mä oon nyt vähän skauttailu, että mennään kuitenkin Lambojen maahan ja siellä näitä pitäisi oikeasti saada vuokrattua ilman, että sieltä tulee jotain ihan muuta autoa kuin mitä on luvattu. Niin oon yrittänyt, tai no todennäköisesti onnistunut jo vuokraamaan itselleni ja puolisolleni viikoksi, vähän vajaaksi viikoksi Lambon sinne reissuun, jolla olisi tarkoitus sitten ajella siellä vuoristossa ja sitten kun meillä on se videokuvaaja siellä mukana, niin olisi tarkoitus sitten, että hän pystyisi ottaa vähän materiaalia siitä, että mä esittelen sitä Lamborghiniä ja saadaan siitä varmasti oikeasti ihan sairas video kanavalle. Ja tätä mä odotan niin kuin ihan super paljon, että päästään toteuttelemaan. Siitä todennäköisesti voidaan saada ihan semmonen ammattimainenkin video, jos hän editoi vielä sen kaiken lisäksi mulle. Et semmoista on muun muassa myös tulossa ja sitten ihan niin perus motoblogeja ei kuitenkaan unohdeta niitä, ne oli kuitenkin ne millä mä tän aloitinkin ja ne on niitä kuitenkin mitä on mukava tehdä ja niissä ei silleen tarvi olla aina mitään järkeä, et jos haluatte kuunnella mun höpinöitä, niin niissä on varmasti sitä luvassa. Mutta kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon loppuun, ihan oikeasti merkkaa mulle paljon ja motivoi tekemään näitä videoita lisää. Toivottavasti tää oli vähän siedettävämpi kuin mitä toi viimeisin video oli. Ja mä laitan nyt vielä tähän yläreunaan nyt sen puhelinnumeron siihen OP:n vakuutusedustajaan. Jos ja kun teillä on niitä vakuutuksia prätkissä, autoissa, kotivakuutuksia, mitä tahansa, niin oikeesti mä oon saanut aivan sairaat hinnat aina tältä hepulta. Niin laittakaa viestiä, tekstaria, whatsappia, soittakaa, ihan sama. Mutta tehkää se ja kattokaa saatteko te oikeasti halvemmalla teidän vakuutukset, koska niitä on kuitenkin pakko pitää, niin niistä ei kannata maksaa yhtään sen enempää kuin on pakko. Ja tilaa kanava
tykkää, etset. Mitä näitä nyt muita on. Mutta hei, kiitoksia. Nähdään ensi videolla. Mere!